kalastusseuran kanssa me yleensä mennään leireille ja kalastetaan sitten niissä haukia ja kaikkia kaloja mahdollisia, mitä vaan voi saada. Täältä on löytynyt ihan kivoja kavereita ja leireillä mä käyn niin usein kuin pystyy ja kun on vapaata. Ja kun me oltiin täällä Hangossa täällä leirillä ja sitten mä sain sen, oliko se 3,9 kiloinen kuha. Leireillä on yleensä aika mukavaa ja et pääsee kalaa ja on hyvä fiilis ja on kavereita. Me askarellaan vieheitä, jikejä ja sitten me ollaan harjoiteltu tekemään niitä kaikkia solmuja. Ruoan jälkeen me varmaan lähdetään veneellä tonne joelle kalastaa. Huomenna me lähdetään kanssa aamulla veneillä ja sitten kello 14 niin me siivotaan ja sitten me lähdetään. Kalastusseuran toimintaa pääsee nykyisin helposti mukaan nettisivujen kautta. Sieltä pääsee ilmoittautumaan sekä seuraan että erilaisiin tapahtumiin ja sieltä näkee, mitä seurat järjestää. Mulla on ehkä jäänyt eniten mieleen se, että siinä on niitä reissut. Ei siinä oikein muuta ole ihmeellistä. Istut siellä pari tuntia ja odotat, että vapaanpää rupeaa nytkyttämään, että tulee kala. Kalastuksessa kaikkein parasta on varmaan se, että kalan syöminen ja sitten saaminen. Kavereiden kanssa mökillä hilluminen.